Mä tajusin, että mä en voi menettää sua. Jos sä lähet ottavaa, niin mä tuun mukaan. No, mutta eihän mua vielä edes valittu mihinkään. Sä oot teidän jengin paras. Tietysti ne ottaa sut. No, mutta eikö tätä pitäisi kuitenkin vähän vielä miettiä? Mä oon miettinyt jo. Muutto yhdessä ulkomaille on just se, mitä me tarvitaan. Mä et sä halua olla munkaan? No, totta kai mä haluun. No, sitähän tässä ei ole mitään ongelmaa. Elias. Mieti, miten siistiä siitä tulee. Homma tää oma kämppä ja siellä on kaikkia kouluja, mihin mä voin hakea. Elias, lopeta. Mitä nyt? No, sulla on hyviä ideoita. Mut musta tuntuu, että lätkäpiirit siellä ei ole yhtään sen suvaitsevaisempia kuin täälläkään. Eli me jouduttais jatkaa salailua? Enkä mä kestäis sitä. Jos mä pääsen siihen jengiin, niin mä lähden ottamaan yksin. Muistiko nukuttu yömurheita? En mä saanut nukuttua. Mä kelasin, mitä sä sanoit. Nyt pitää miettiä, mitä haluaa. Keksit sä jotain? Mä ehdotin Larille, että mä lähden sen mukaan Kanadaan, jos se pääsee joukkueeseen. No, en mä mitään tollasta tarkoittanut. Mä tarkoitin. Jätkä, sä oot alaikäinen, sä tää yhtään mihinkään. Sitä paitsi mä oon luvannut sun äidille, että mä pidän sulta huolen. Joo, ei tarvitse vaahdota. Lari ei halua mua mukaan. No, sä vissiin tykkäät ihan oikeesti tästä Larista. Ja mä luulin, että sä molemmin puolesta. Mä hirveesti osaan mitään ihmissuhteen neuvoja antaa. Sen mä tiedän, että tollaset asiat pitää kyllä selvittää heti. Yritetty on. No, yritän uudestaan. Jotkut ihmiset on sellaisia, ettei ne osaa oikein ilmaista omia tunteitaan niin hyvin, ne haluis. Mitäs nää frendejä? No ihan kohta tässä. Kai sulla nyt on hetki aikaa. No, tuu sitten. Me ei voida jatkaa näin. Mun on pakko tietää, mitä sä oikein haluut. No, mä tiedän. Sori, kun mä olin niin tylyttänä aikaisemmin. No, et sä sit tarkoittanut, mitä sanoit? No, ei se ole ihan niin helppo unohtaa. Ja musta on siistiä, mitä kaikkea sä oot kelannut. Opiskelu Kanadassa ja kaikkea muuta, mut... Ne tuli liian äkkiä. Okei, mä ehkä vähän innostuin. No, ei se mitään. Haluutko muuttaa sinne vaikka ensin yksi? Ja mä tuun sit perässä. Tai sitten me voidaan vaikka... Jengi tuli. Mun pitää mennä. Arvaatko oli treeni ja sankari. Kootsi oli ihan mehuis muu. Kiva. Mut voitaisko me nyt jatkaa siitä, mihin jäätiin? Jätään se vähän myöhemmin. Ei, kun mä haluan vastauksen. Nyt heti. Mitä meille tapahtuu, jos sä lähet Kanadaan? No, katsella sitä sit, kun on sen aikaa. Eli mun pitäisi odottaa, että miltä susta tuntuu. Mennä sen mukaan, mitä sä haluat tehdä. En mä voi laittaa lukkoon mun koko loppuelämää. Ei sun tarvikaan. Sä et tuu muuttumaan. Mä tajusin sen jo. Mä jaksan jäädä koko ajan kakkoseksi. Haluan pistää poikki. No, mitä sä nyt teet? Eikö voitais yrittää vielä? Ollaan yritetty ihan tarpeeksi. Mutta... Mene. No, mitä nyt? Vähän outo olla jonkun poikaystävä. Tai siis niinku jonkun pojan poikaystävä.
Miltä se tuntuu? Ihan hyvältä tuntuu. Sit bodausasennot. Me missattiin kolmas.